Joo, tuotta noin. Mutta videota taas ja no tää menee nyt sitten vessakoiralle. Tämmönen kiitos video joo, jos sitten tiedä, niin käykää vessakoiran viimeisin video kattomassa, jos täällä on mun kanavalla on nyt semmosia tilaajia, että ketkä ei tiedä mistä on kyse, niin joo, oli kiitoksia vessakoiralle shoutista ja joo, kanavallekin puski yllättäen noin semmonen, tää mä uskaltaisin heittää, no se on 70-80 uutta katsojaa, niin kun sanoo, että se on tän kokoiselle kanavalle kyllä aika paljon. Mä nyt ihan oottanut tolle, porukka nyt noin kovasti innostuu tilaamaan meikäläistä, mutta jos nyt koetan tehdä sellaista sisältöä, että toivottavasti se nyt miellyttää porukkaa ja noin. Joo. Ja mulla on tosiaan tän jälkeen tulossa no mulla on video tällä hetkellä editissä, mä kerkin sitä aloittaa ja en tiedä se tulee jossain vaiheessa tällä viikkoa. Niin päin pois. Varmaan sen jälkeen sitten kuvaan Repulssia. Eli mun Rivals-sarja, missä mä käyn yhden matsin vääntämässä. Vaalein ja pistän kommentaryhmä siihen päälle. Mutta joo. Iso kiitos vessakoiralle tosiaan siitä mainoksesta ja tervetuloa kaikille uusille tilaajille ja niin ikästi. Mutta joo, tämän vessakoiran kiitosvideo jää lyhyeksi, niin avataan muutama Utras-setti tästä poikkeekuleksimasta. Niin. Ruupaa on siis kuimonen kerran tullut. Joo. Sieltä ja kontua. Senhoim. Joo, sitä on vaan, että kumminkin tätä hommaa on tehnyt, tai siis no, että saa aika surkealla laadulla aloittanut nämä videot tälle kanavalle, että ekaat oli jotain kännykällä kuvattuja ja sitten monta, oliko ne vuonna 2015 ja sitten sitä kautta sitten pääsi vähän aktiivisemmin tekemään ja taas oli niin sitä katsonut vähän aktiivisemmin tekemään videoita ja sitten pikkuhiljaa vähän parantunut hommat ja sitten rupesi mikin kanssa säätämään joku 2-3 vuotta sitten, kun se oli. Joo. Ja tässä 5 vuodessa saanut se vajaa 200 tilaa ja sitten nyt sitten yhtäkkiä tulee niinku periaatteessa muutamassa tunnissa se 70-80 tilaa ja nyt kahti koko ajan vähän lisää tullut, niin huhhuh. Se vielä vähän vetää hiljaiseksi. Että niitä rupes tulemaan, mutta oikein iso kiitos siitä ja sieltä Slave ei nyt taita tähän videoon saada mitään se kummempaa äijää, mutta joo. Oi joi sieltä. Ai että setämies. Setämies tuli sieltä. En tarkoita sitä setämiestä, jos joku nyt ajattelee. Mutta joo. Vielä kerran oikein iso kiitos vessakoiralle ja tervetuloa kaikille uusille tilaajille ja koitetaan saada tällä viikolla niissä pari videoa ehkä pihalle, niin on sitten katsottavaa ja joo. Kiitoksia ja nähkäämme sitten seuraavassa videossa. Morjens.